Tervetuloa Siilin Composable Banking podcastiin. Tänään meillä on vieraana Juuso Paulasuo SOK:n maksamisen palvelut tiimistä keskustelemassa trendaavista maksutavoista. Tervetuloa Juuso. Kiitos. Tähän alkuun, mitkä maksutavat tällä hetkellä trendaa täällä Pohjolassa ja Pohjoismaissa? No kyllähän niin kuin päivänselvä ykkönen on mobiilimaksaminen yleisellä tasolla. Google Pay, Apple Pay, Mobile Pay, Swish. Että nämä kaikki on tällä hetkellä selkeästi se niin kuin numero 1. Ja ihan ylipäätään niin kuin näen pitkässä juoksussa, että nämä walletit tulee olemaan se maksamisen iso juttu. Sitä, no niin kuin se nimikin sanoo, ne on lompakoita. Se ei ole enää pelkkää maksamista. Sinne saadaan sitä kanta-asiakkuutta ja muita vaikka dokumentteja, matkustusasiakirjoja, mitä niihin saadaan ympättyä mukaan. Että eletään hyvin mielenkiintoisia aikoja kyllä tässä maksamisen kentässä. Juurikin näin. Ja sitten jos miettii noita niinku toimijoita, niin nythän on tulossa esimerkiksi Suomessakin just julkistettiin tämä OP ja Nordean yhteisyritys. Juu, ja kyllä. Effortit sitten tähän niinku siirtoon liittyen. Näinpä. Joo, panostuksia selvästi on niin kuin monelta suunnalta. Ja ehkä niin kuin yksi semmoinen mielenkiintoinen iso liikehdintä, mitä tässä on havaittavissa, on tietenkin se, että walletithan yleisesti on pohjautunut korttimaksamiseen, mutta se, että tilipohjasta maksamista on tulos yhä enemmän ja enemmän siihen kenttään mukaan. Etenkin tälleen kaupan ala edustajana niin ihan mielenkiinnolla seuraan tätä kehityskulkua. Ja sitten tietenkin, jos pohditaan ihan ylipäätään maksamisen toimintavarmuutta, jopa huoltovarmuutta, niin se, että jos meillä on vaihtoehtoisia raiteita niiden korttiraiteiden lisäksi siellä niin kuin taustalla, niin en näe ollenkaan huonona kehityssuunta. Kyllä, varsinkin tässä maailmantilanteessa kanssa, niin Valitettavasti varmasti on tervetulleita myös vähän muunlaiset maksutavat kuin pelkästään noin yhdysvaltalaiset korttiyhtiöt esimerkiksi. Kyllä vaan. Mitäs sitten, jos mietitään näitä maksamisen trendejä vähän lisää? Sä mainitsit tuommoisen account to account ja pikamaksamisen. Miten ne tilimaksut on muuttamassa tätä maksamisen pelikenttää, jos verrataan perinteisiin korttimaksuihin sitten taas? Joo. No tämä niin kuin monesti on törmännyt siihen, että ihmisellä voi olla vähän kuin vääriä käsityksiä tästä, että mitä tapahtuu. Et haluan terottaa alkuun, että tilipohjaisella maksamisellahan ei olla korvaamassa sitä korttipohjaista maksamista, vaan täydentämässä ja ehkä myös kirittämässä sitä kilpailua. Jos ajattelee yhteiskunnan näkökulmasta, niin tietysti se maksamisen toimintavarmuus, jopa huoltovarmuus on ehdottoman hyviä seikkoja. Kaupan näkökulmasta tietysti on hyvä juttu, että jos meillä on mahdollisesti korttimaksamista edullisempia maksutapoja tulossa, mutta ehkä sitten kuitenkin se kuluttaja on viime kädessä se, joka kun määrää sen, että mitä tapahtuu ja hehän sen päättää, että millä maksetaan. Vaikka me niin kuin kaupan alalla tuotaisiin tuonne 50 uutta maksutapaa, jotka on edullisia ja nopeita ja tehokkaita, mutta jos kuluttajat ei niitä omaksu kun omaan jokapäiväiseen käyttöönsä, niin eipä siitä sitten loppujen lopuksi niin paljon hyötyä ole kellekään. Kyllä, eli asiakas edellä. Asiakas edellä ja asiakasomistaja. Kyllä, asiakkaan käyttäytyminen edellä. Mä oon myös miettinyt, mulla on ollut pohdintoja tästä, jos miettii niin kuin vaikka omaa maksukäyttäytymistä, että itse just kun on ollut maksupalvelun tarjoajilla vaikka töissä ja totta kai niin kuin uskon siihen, että mitä paremmin on maksutapoja tarjolla vaikka nyt sitten verkkokaupassakin, niin sitä parempi ehkä konversio kanssa, että jokainen löytää sen oman maksutapansa, millä haluaa maksaa. Mutta sitten mä mietin yksi päivä itse sitä, että millä mä maksan, missä ja mitä niin kuin palveluita mä maksan, että mitä maksutapaa mä oikeasti käytän missäkin tilanteessa. Ja mähän käytän tosi montaa. Että jos miettii just tämmöistä, että on tokenisoituja korttimaksuja, okei, Netflix menee sieltä, kaikki muut tämmöiset suoratoistopalvelut. Jos mä oon
julkisessa kulkuneuvossa tai on menossa vaikka metroon, mun täytyy nopeasti ostaa lippu. Mä käytän sitten todennäköisesti jotain HSL-sovellusta, mistä mä maksan sen mahdollisimman nopeasti vaikka MobilePaylla, että mä saan swipattua sen maksun ja sitten that's it. Ja sitten taas kuitenkin, että jos me ollaan ostamassa vaikka jotain arvokkaampia palveluita, saatika sitten ulkomaanreissua, lentoja, niin sillä korttimaksulla on niin kuin aina paikkaansa siellä. Et itse asiassa niin kuin omassakin vaikka maksukäyttäytymisessä, niin mähän käytän tosi montaa eri maksutapaa eri tilanteissa ja hetkessä. Kyllä. Joo, allekirjoitan joka ikisen sana, mitä just äsken sanoit. Että huomaan omalla kohdalla, että maksutapa vaihtelee hyvin paljon sen mukaan, että missä kanavassa mä asioin, mitä mä oon ostamassa, minkä hintaista tuotetta tai palvelua mä oon hankkimassa. Joo, MobilePay ja niin kuin tokenisoitu kortti vaikka tämmöisen niin kuin julkisen liikenteen lippuun, niin ihan ehdoton ykkönen. Mutta sitten siinä vaiheessa, jos mä oon jälkikasvulle kaikille vaikka uusia sadevaatteita hankkimassa ja mukamat kun tuppaa kasvamaan koko ajan, niin tulee mietittyä, että onkohan tämä nyt kuitenkaan oikea koko, ehkä mä joudun palauttamaan tämän. Niin sitten taas tämmöisessä tilanteessa alkaa joku buy now pay later tai niin kuin luottokortti tulemaan kyllä niin kuin aika selkeäksi ykkösvalinnaksi. Just näin. Sen takia mä oon kanssa pohtinut että onko semmoista tai tulevaisuudessa, että olisiko semmoista niin kuin yhtä yksittäistä maksutapaa, joka voisi kattaa tämän niin kuin koko mun tarpeen. Ja mä en usko välttämättä siihen, että sitten se täytyy olla joku tämmöinen niin kuin ehkä wallet-pohjainen, mistä multa löytyy nämä kaikki elementit, mitä mä toivon käyttäväni ja mitä mä toivon niin kuin saavani sillä maksutavalla tai sitten sillä, että se on nopeata tai mitä tahansa, mikä liittyy niin kuin siihen tilanteeseen tai mun tarpeeseen ostaa ja mitä mä ostan. Just näin. Joo, itse näen ihan tuon saman kehityskulun, että walletit, niiden sisällähän voi sitä maksamista tapahtuu vähän eri tavalla. Yhtenä esimerkkinä tällainen, että sä ostat asian X, maksat sen korttimaksuna, mutta sä haluatkin vaikka jälkikäteen nyt sitten konvertoida sen osissa maksettavaksi ja tämän tyyppisiä ratkaisuja löytyy. Ja ehkä niin kuin enemmän ja enemmän tämä kuluttaminen ja niin kuin ostaminen, sen ympärille alkaa tulemaan erityyppisiä lisäarvopalveluita. Kuten tuossa edellisessä istunnossa puhuttiin niin tekoälystä ja siitä, että ollaan vasta raapastu sitä pintaa, niin kyllä mä näen myös, että näiden wallettien kanssa on vähän se sama juttu. Että me ollaan vielä siinä vaiheessa, että meillä on nyt aika paljon tämmöisiä early adaptereita, mutta kuitenkin se iso massa edelleen niin kuin aika hitaasti on siirtynyt wallettien käyttöön, mutta kyllä se osuus kasvaa jatkuvasti ja tietenkin sitä mukaan, kun saadaan uusia ihmisiä mukaan ja kun heitä halutaan houkutella mukaan, niin täytyy olla niitä lisäarvopalveluita, joilla voidaan niin kuin näyttää, että tämä maksutapa on nyt se juttu, millä sun kannattaa maksaa. Kyllä, tämä on äärimmäisen kiinnostava aihe tälle niin kuin, yrityksen edustaja ja sitten ihan niin kuin itse kuluttajanakin siitä näkökulmasta. Mitäs sitten tuommoiset, sä mainitsit jo vähän niin kuin osamaksutyyppisistä maksutavoista. Miten nämä tämmöiset niin kuin joustavat maksutavat, esimerkiksi just rahoitustuotteet, laskuosamaksu, ne on nyt kasvattanut suosiotaan tässä viime vuosina vähän eri kanavissa riippuen siitä, että puhutaanko niin kuin verkkokaupasta tai kivijalasta. Miksi ne on niin suosittuja? No, kuluttajan suoja on yksi asia. Tässä nyt ollaan puhuttu viime vuosina aika paljon siitä, että suomalaiset on aina perinteisesti ollut verkkopankkimaksamista suosivia kuluttajia ja nyt on alkanut tulemaan vähän disruptiota siinä, että käytetäänkin erilaisia maksutapoja. Niin mä uskon, että ehkä osaltaan tässä näkyy se, että ollaan havahduttu siihen, että mitä etuja se buy now pay later tuo kuluttajalle, esimerkiksi vaikka palautusten osalta. Tietysti sitten niin kuin taloudellisella tilanteella on valitettavasti myös oma osuutensa tähän ja totta kai sitä mukaan kun taloudella menee heikosti, niin joudutaan, painosanalla joudutaan joissain tapauksissa myös sit käyttämään sitä luottoa. Mutta ehkä
uskoisin, että tässä on myös tämmöistä ajan henkeä ja tämmöistä kulttuurillista ilmiötä, että sen sijaan, että ajatellaan, että haluan ostaa jonkun tuotteen, säästän siihen rahaa, niin ehkä enemmän mietitään sitä, että kuinka paljon mä voin käyttää tähän kuukaudessa rahaa. Ja näinhän tämä menee. Sen sijaan, että me ostetaan CD-levyjä, niin meillä on Spotify. Sen sijaan, että me ostetaan DVDtä, meillä on Netflixi, Disney Plus ynnä muuta. Et ehkä ylipäätään tämä niin kuin ajatusmalli siitä, että tavallaan mikä minulla on se kuukausibudjetti. Ja totta kai niin kuin buy now, pay later osissa maksaminen taas niin kuin heijastelee myös siihen. Just näin. Niin, että ei enää ehkä tehdä semmoisia välttämättä hankintoja kerralla, vaan sitten se, että se menee semmoiseen niin kuin liisaustyyppiseen toimintaan tai tämmöiseen niin kuin kuukausimaksulliseen. Joo, just näin vähän tuohon tyyliin. Ja sitten tosiaan niin kuin verkkokaupan puolella musta tuntuu, että tuo buy now, pay later toimii tosi hyvin. On aika kypsä tuo skene ja ihmiset on tottuneet sitä käyttämään, mutta kyllä mä niin kuin sekä kuluttajana että kaupan-alan edustajana niin toivoisin tuonne kivijalkaan kuin vähän uusia tuulia. Ei ole oikein löytynyt semmoista niin kuin hopealuotia, että miten sen buy now, pay laterin pitäisi siellä kivijalassa toimia. On niin kuin nähty monen tyyppisiä ratkaisuja, mutta kuitenkin edelleen kivijalassa se ylipäätään rahoitustuotteiden käyttö, se asiointi on ehkä vähän toisen tyyppistä ja jopa ne tuotteetkin, mitä kivijalasta sit ostetaan niin kuin laskulla tai osamaksulla, niin kyllä se on vähän toisen tyyppistä ostamista kuin mitä sen verkkokaupan puolella. Kyllä, niin siitä ostokokemuksesta on varmasti niin kuin vähän haastavampi tehdä semmoinen yhtä saumaton kuin se, että sä lähimaksat kortilla tai Apple Walletilla tai muulla mobiililompakolla just sen takia, että siihen niin kuin joustavaan maksutapaan liittyy sitten yleensä luottotarkistus ja muuta tämmöistä, että pitää sitten jotain henkilötietojakin siinä maksutavan yhteydessä jollain tapaa antaa, jotta se tarkistuskin pystytään tekemään. Joo, eikä se niin kuin tänä päivänäkään nyt ole mitenkään ennen kuulumatonta, että tuolta voi edelleen löytyä semmoisia rahoitusratkaisuja kivijalassa, että tulostetaan lippulappuja 3 kappaleena ja täytetään niitä, mutta se ei ehkä ole se, mitä kukaan niin ihan oikeasti haluaa. Kyllä, ei ehkä digitaalisin mahdollinen osto- ja maksukokemus. Just näin. Kyllä. Mitä etuja tuommoiset niin kuin buy now, pay later maksutavat tuo tuonne niin kuin vähittäiskaupan toimijoille, jos mietitään siitä kaupan näkökulmaa eikä kuluttajaa? Joo, kaikilla kolikoilla on 2 puolta ja totta kai niin kuin ehdottomia etuja buy now, pay laterissa on tietenkin se ostamisen helpottaminen, ostokynnyksen madaltaminen. Se on ehkä ainakin mun mielestä se kaikista isoin juttu. Kaupassa, kun sä menet myymälään, niin totta kai sä voit siinä sovitella, mutta sitten verkkokaupasta, niin sä ehkä joudut tilaamaan ne 2 eri kokoa ja sitten sovittamaan ja palauttamaan toisen. Kaupan näkökulmasta totta kai on niin kuin mahtavaa, että se tilaus tehdään, kauppa käy, sä saat sen asiakkaan, mutta sitten tietysti kolikon kääntöpuolella on se, että palautuskynnys on vähän matalampi kuin mitä muilla maksutavoilla. Ja sitten tietysti niin kuin buy now, pay lateriin liittyy vähän toisen tyyppisiä riskejä niin kuin fraudin näkökulmasta kuin mitä muihin maksutapoihin. On tosi iloinen siitä, että tuo kuluttajasuojalaki, joka silloin lokakuussa 2023 muuttui, että nykyään vaaditaan vahvaa tunnistautumista aina. Meillähän vahva tunnistautuminen oli jo ennestäänkin käytössä, mutta se on selkeästi niin kuin siistinyt sitä pelikenttää ja suitsii niitä räikeimpiä tapauksia, mutta kuten hyvin tiedetään, niin pankkitunnukset on kuitenkin huijareille se otollinen kohde ja sitä myötä niin kyllähän vaikka tietojen kalastelun tai sosiaalisen manipuloinnin taikka lähipiiririkosten myötä, niin kyllähän se niin kuin siellä buy now, pay later maksutavoissa edelleen on niitä riskejä kaupan näkökulmasta. Mietitään myöskin vielä sitä SOK-näkökulmaa. Miten te näette nämä maksuvaihtoehdot? Joo, lähtökohtaisesti halutaan totta kai tarjota mahdollisimman laaja maksutapavalikoima. Totta kai mitä enemmän maksutapoja sulla on tarjolla, niin
ei ainakaan pääse syntymään sitä tilannetta, että kun kuluttaja, asiakas ei saisi niin tehtyä sitä hankintaa, minkä hän haluaa tehdä. Totta kai joudutaan punnitsemaan paljon asioita siinä, että mitä maksutapaa kannattaa missäkin kanavassa tarjota. Jos ajatellaan vaikka jotain maksutapaa, jolla on niin korkea provisio, niin voi olla, että välttämättä polttoainemyynnissä ei ole kauhean kannattava tarjota tämmöistä. Mutta sitten taas vaikka tavarataloissa, missä myydään niin vähän arvokkaampaa tuotetta, niin totta kai on oikein hyvä, että saadaan niin tämmöisiä asiakkaita palveltua, jotka tekee vähän arvokkaampia hankintoja. Seurataan jatkuvasti sitä, että mitä maksamisen maailmassa tapahtuu, ja meillä on tällä hetkellä tämmöinen iso maksamisen uudistushanke meneillään, että totta kai pyritään siihen, että meillä olisi kyvykkyydet olla, jos nyt ei välttämättä se pioneeri kokeilemassa kepillä jäätä, mutta ainakin tämmöinen fast follower, että kun me nähdään, että suomalaiset kuluttajat haluaa jotain maksutapaa käyttää ja tietysti myös matkailijat ja ulkomaalaiset, jotka Suomessa on meidän asiakkaita, niin pystytään heille tarjoamaan sitä heidän käyttämiä maksutapoja. Pureudutaan lisää vielä siihen kauppiaan näkökulmaan. Mikä on optimaalinen maksutapapaletti suomalaiselle vähittäiskaupalle tänä päivänä sun mielestä? Joo, no jos lähdetään tuolta verkkokaupan puolelta liikkeelle, niin mun mielestä ihan ehdoton minimi on totta kai niin kuin korttimaksaminen. Se palvelee sekä kotimaisia että ulkomaisia asiakkaita. Mun mielestä ikinä ei kannata niin kuin, ajatella sitä, että ei mulla ole ulkomaisia asiakkaita. Totta kai sulla voi olla ja niin kuin korttimaksamista kannattaa aina tarjota. Sitä mä en oikeastaan ikinä sulkisi pois. Verkkopankkimaksut, se on edelleen hyvin käytetty maksutapa meillä Suomessa. Kuluttajat luottaa siihen maksutapaan ja totta kai se on myös kaupan näkökulmasta niin kuin luotettava maksutapa. Buy now, pay later ehdottomasti kannattaa tarjota, mutta ei kannata myöskään unohtaa yritysasiakkaita, että ihan yrityksille niin kuin lasku ja myös yrityskorttien käyttö. Ja sitten tietenkin nykypäivänä tuo mobiilimaksaminen ja walletit, eli Apple Pay, Google Pay, Mobile Pay, niin kyllä näitä niin kuin kaikkia kannattaa tarjota. Miten sitten uudet maksutavat tai maksutavat yleensä vaikuttaa kauppiaan kustannusrakenteeseen ja ehkä sitten niihin digitaalisiin järjestelmiin? Joo, tietysti olisi aina hirveän kiva, jos uuden maksutavan voisi tarjota silleen, että laittaa rastin ruutuun, mutta ainahan se ei mene näin. Totta kai se vaatii niin kuin paljon kehitystä. Täytyy miettiä, miten se maksaminen käytännössä toimii, miten se näyttäytyy kuluttajalle. Mutta sitten on myös ne ehkä niin kuin vähemmän kiinnostavat, mutta pakolliset asiat, kaikki tilitykset, täsmäytykset, mitä niihin liittyy, maksutapojen riskiprofiilit, minkä tyyppisiä fraudeja niihin voi liittyä, niin kaikki tällainen täytyy niin kuin totta kai punnita. Mutta lähtökohtaisesti mä itse jotenkin ajattelen asiaa niin, että ja suosittelen myös kaikille suomalaisille kauppiaille pohtimaan tätä, että jos sulla on matalalla kynnyksellä saatavilla joku maksutapa, mistä ei aiheudu kiinteitä kustannuksia, niin pitkään kuin siitä ei aiheudu kiinteitä kustannuksia, niin sulla ei pitäisi olla mitään syytä olla tarjoamatta sitä maksutapaa sun asiakkaille. Vaikka se olisi vähän käytetty, mutta silti joku käyttää sitä. Ja vaikka siinä maksutavassa olisi vähän korkeampikin kuin transaktiokustannus, niin kuitenkin pikkusen matalacatteisempi myynti on parempi kuin ei myyntiä ollenkaan. Juuri näin. Sittenhän ehkä voi olla, että asiakas menee sinne kilpailijan puljuun, jos sitten sitä omaa maksutapaa ei löydy, millä just haluaisi maksaa. Just näin. Mietitään tulevaisuuden näkymiä, niin pureudutaan vähän niihin enemmän. Mitkä maksutavat tulee sun mielestä vahvistumaan tässä seuraavien vuosien aikana? Sä mainitsit noista walleteista tuossa jo vähän alkuun, mutta onko jotain semmoista muuta tai mikä se sun vahva tuntuma asiasta on? Toistan itseäni, eli walletit kyllä niin kuin ehdottomasti
tulee olemaan se juttu, että meillä kuitenkin kaikilla on se puhelin tuossa ja Google Pay, Apple Pay, he on aika tiiviisti niissä omissa ekosysteemeissään mukana ja se asetelma on mielenkiintoinen. Mutta tietysti nyt kun Apple antoi tuon NFC-sirunsa, kiitokset EUlle ja regulaatiolle, vaikka sitäkin välillä parjataan, mutta nyt tämä pelikenttä vähän tietysti muuttuu ja uskon, että tullaan näkemään kun enemmän kilpailua tuolla ja enemmän uusia kirittäjiä. Sitten mä kuitenkin haluaisin nostaa myös tässä yhteydessä esille nuo niin digitaaliset keskuspankkirahat, digieuro. Vaikka on tiettyä skeptisyyttä sitä kohtaan, että mitä digitaalisella eurolla voidaan niin kuin saavuttaa, tarvitaanko sitä, mutta kuitenkin jos miettii isoa kuvaa, mitä tuolla globaalisti tapahtuu, niin olikohan nyt niin, että 90% kaikista maailman keskuspankeista tällä hetkellä aktiivisesti tutkii ja kehittää CBDCtä. Ja olisihan se nyt vähän hassua, jos Eurooppa tästä junasta jotenkin heittäytyisi pois. Siellä on kuitenkin niin kuin keskuspankit, se miten he toimii kansainvälisesti yhdessä, niin uskon, että siinä on kuitenkin, vaikka se ehkä ottaa aikansa ja välttämättä ehkä ei heti ottaisikaan niin kuin tuulta siipiensä alle, mutta se on kuitenkin globaali ilmiö, mikä tapahtuu täällä kaikkialla. En missään nimessä niin kuin ummistaisi silmiäni siltä. Sitten ehkä kolmantena vielä veikkaan, että jollain kuulijoillakin voi olla mielessä, että miten nuo kryptovaluutat. Olin just kysymässä se. Jep. Mites ne? Sieltäkin löytyy tiettyjä etuja, vaikka niin kuin cross-border commerceen, että saadaan niin kuin raha liikkumaan rajojen yli ehkä kustannustehokkaammin ja nopeammin, mutta siellä on muutamia perustavanlaatuisia ongelmia. Ehkä niin kuin tämmöinen pieni ajatusleikki, että jos minä kauppana ottaisin nyt vastaan jotain kryptovaluuttaa, niin mä en välttämättä voi maksaa vaikka mun toimitilojen sähkölaskuja, toimitilojen vuokria tai mun työntekijöiden palkkoja tässä kryptovaluutassa, vaan joka tapauksessa täytyy niinku edelleen muuttaa niinku oikeaksi rahaksi niin sanotusti, niin siinä on kuitenkin vähän vielä tämmöisiä, että niin pitkään kun koko se ekosysteemi ja tavallaan kaikki se kun rahan tarve, niin pitkään kuin siihen liittyy kuitenkin se vääjäämätön tarve muuttaa tämä kryptovaluutta niin kuin euroiksi, niin kuin oikeaksi rahaksi, niin mun mielestä on hyvin haasteellista, niin kuin haastavaa nähdä, että tämä tulisi yleistymään. Entäs sitten maksutavoista? Onko näköpiirissä jotain täysin uusia maksutapoja, mitä me ei olla vielä täällä Pohjoismaissa omaksuttu? No täällähän niin kuin pinnan alla kuplii koko ajan, että tietenkin nämä digitaaliset keskuspankkirahat on yksi. Tilipohjainen maksaminen, siinä tapahtuu uusia juttuja koko ajan. Mielenkiintoinen nähdä, että mitä sillä saralla tapahtuu. Suomessahan korttimaksaminen on niin kuin ollut pitkään jo se niin kuin numero 1, mutta maailmalla on kuitenkin nähty, että tämä pelikenttä voi muuttua hyvinkin voimakkaasti. Hyvänä esimerkkinä on mun mielestä Brasilia, jossa tuo paikallinen Pix-maksutapa, Brasilian keskuspankin rakentama maksutapa, niin ohitti korttimaksamisen osuuden suosituimpana maksutapana 3 vuodessa. Että tavallaan just kun aikaisemminkin puhuttiin siitä, että kuluttajat kuitenkin on viime kädessä se, joka määrää sen, että mitä maksutapoja siellä käytetään, niin ihan mielenkiintoinen nähdä, että siinä vaiheessa, kun meillä alkaa ehkä enemmän olemaan nyt näitä niin kuin vaihtoehtoisia maksutapoja tarjolla, että mitkä sieltä oikeasti nostaa päätään ja mitkä ne kuluttajat ottaa omakseen. Ei pidä liikaa niin kuin katsoa pelkästään tässä Suomeen ja Eurooppaan, Pohjoismaihin, vaan ihan ylipäätään mitä tuolla maailmalla tapahtuu, että maksamisen maailma on globaali, peliliikkeitä tapahtuu hyvinkin nopeasti.
Joo, ja ihmiset liikkuu kuitenkin kanssa tässä niin kuin mekin niin kuin kuluttajina ja me nähdään vähän erilaisia tapoja myöskin maksaa ja ehkä voidaan niin kuin tuoda semmoisia asenteitakin eri tavalla sitten sen myötä tänne omaan kotimaahan. Kiitos näistä näkemyksistä. Missä kuulijat voi seurata sun ajatuksia ja oppia lisää näistä aiheista? Joo, LinkedIn on toi pääasiallinen kanava, missä on tullut näistä asioista ääntä pidettyä ja tuun kyllä pitämään jatkossakin, että saa seurata. Loistavaa, se on tärkeää ja hyvä. Kiitos. Kiitos.